ding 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 Facebookia ja onko YouTubessa mitään ja tällaista. Ja kohta mennään suihkuun ja silloin tää illa tästä etenee. Ja ajattelin, jos siitä joisi sitten kuumaa, ei kahvia, vaan kuumaa eukalyptusjuomaa sitten. Ostin tuossa aamulla tämmösiä eukalyptuskarkkeja pitkästä aikaa. Se on vähän repeytynyt pussi. Noita ostin pussillisen eukalyptuskarkkeja. Noin voin laittaa minigriipussiin noin. Pitää pistää pussiin noin eukalyptuskarkit. Noita ostin. Sitten mä ostin testiin tämmösen uutuuden jenkkipurkailu tällaisen kuin blueberry ja strawberry. Eli vanelmaa ja mustikkaa yhdisteenä, sydän ystä yhdistettynä, ai kun on hyvää purkkaa. Voin sanoa, että 5/5. On kyllä hyvä maku näissä. Suosittelen maistamaan uusi innovaatio. Blueberry ja strawberry, eli vanelma ja mustikka yhdistettynä, saadaan kunnon sydänkompio. Erittäin loistava, suosittelen maistamaan. Joo, meikäläinen sitten ehkä suihkun jälkeen tai illalla tossa vielä juo semmosen kuuman eukalyptusvettä. Tekee kyllä hyvää elimistölle ja tollasta. Kyllä se siitä. Joo, ei mulla sen ihmeempää tähän ollut sitten ja katsotaan tästä, miten tää ilta vielä etenee, en ties sitten ja tämmöstä, niin näin meikäläisellä tämmöstä ja ei muuta kuin näihin kuvien, näihin tunnelmiin täältä tähän. Ai niin, ei vielä, mä oon miettinyt tänään sitä meikäläisen unia, että mitä ne tarkoitti, se, että mennään baariin. Sitten mulla ei ole yhtään hauskaa, kavereilla oli. Mä menen nurkkapöytään tai menen vähän kauemmaksi. Sitten joku tulee sanoa, että miksi et sä tuu meidän kanssa istuun tonne ja mikä sulla on, etkä saada ottaa olutta. Ja tälleen, kun pitäisi pitää hauskaa ja meikäläisen on vähän semmoinen olo, että ei ole yhtään hauskaa. Sitten mentiin sinne uimaan ja laskeen niistä hitsin vesiputous tällaisista niistä, mitkä menee semmoisia laskuja ja ne meni aika lujaa semmoset, niinku vähän kuin vesiliuku mäkeen. Mentiin, ei sielläkään mulla ollut fiilistä, fiiliks oli ihan poissa ja tällaista. Niin kaikki ihmetteli sielläkin, että mistäs nyt tulee, kun ei mulla sielläkään ollut mitään fiiliksiä. Kaikilla oli hauskaa ja meikäläinen on semmonen, että ei oikein huvita. Tällästä tällä kertaa, ei muuta kuin eukalyptuksia naamariin, että naparuskaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.